Henrik Haapala, suuri ilo ja kunnia toivottavasti takaisin tervetulleeksi Tapparaan, niin kerro nyt vähän päällimmäisiä fiiliksiä kotiinpalusta. Joo, kiitos paljon ja hieno olla takaisin, että ei oikein muuta voi sanoa, että kiva olla takaisin ja nähdä äijä ja kohta pääsee pelaankin. Sillä yleisellä tasolla, niin minkälainen toi Amerikan visitti tältä osin oli ihan eläminen ja yleinen oleminen siellä? No ihan mielenkiintoinen, paljon uutta ja sillä ei, mutta ei paljon myös. Oli nyt pari isoa loukkaantumista ja ei ehkä tältä osin mennyt ihan niin kuin olisi halunnut, mutta että nyt pääsi tänne ja pistää itsensä kuntoon ja pääsee vielä pelaamaan. Jos aloitetaan siitä NHL-puolesta, niin sä pääsit siellä tekemään debyyttiä ja muutaman pelin pelaamaan myös avaustehopisteen, niin oli varmaan kaikkinensa aika huikea kokemus toi NHL:n puoli. No joo, oli totta kai hienoa olla ja päästä pelaamaan siellä, mutta niin kuin sanoin, niin ei, että olisi ollut hienoa jäädä sinne ja vaikka AHL:nkin, mutta nyt on pari isompaa loukkaantumista ja puhuin Tapparan kanssa, oli hienoa, että valmennus halusi mut takaisin ja pistää kuntoon, niin pääsee vielä pelaamaan täällä toivottavasti hyvä playerit ja nauttii. Niin, kävit ja näit myös sen AHL:n puolen, niin onko se niin kova se AHL-rumpa, mitä yleisesti puhutaan? No kyllä, se totta kai, että sanotaan, että molemmat sarjat on kovatasoisia ja paljon pelejä, mutta että sanotaan, että kyllä tämä kotimainen sarjakin niin kuin kilpailee sen sarjan kanssa ihan täydellisesti, että erilaista jääkiekkoa. Niin kuin tuossa aiemminkin jo viittasitkin, ja nythän on kyse siis lainapesti loppukaudeksi, niin siellä taitaa edelleenkin se NHL olla se ykköstavoite, mihinkä mennään sitten vahvempana takaisin. No joo, totta kai, että nyt pääsi tähän ja keskitytään saamaan itsensä taas ihan täyteen kuntoon. Nyt on 2 viikkoa hyvää aikaa pistää kuntoon tuttujen äijien kanssa. Ja sitten katsotaan ensi kaudella, mennään takaisin sinne ja koitetaan olla terve ja päästä pelaamaan siellä. Tosiaan tiedän, että oot itsellesi aika vaativa, niin sitten kun pelikunnossa oot, niin millaisia odotuksia ja tavoitteita sulla on henkilökohtaisesti? No, totta kai on tavoitteita ja... Mutta että niin kuin mä aina sanon, mä pidän ne itsellä ja koitan nauttia joka päivästä. Ja nyt varsinkin sanon taas hymy huulille, että mulla on tehty pariin kuukauteen kuin pari peliä. Että totta kai pitää olla realistinen senkin suhteen ja valmennus tietää sen. Mutta että kumminkin se joukkueen voitto ja se on tärkeintä mulle, niin koittaa vaan ottaa joukkuetta mahdollisimman hyvin. Ja joukkueen tasolla niin ei ole mitään muuta tavoitetta kuin mestaruus jälleen. Niin millaisena sä näet tuon meidän porukan niin kuin kevättä silmällä pitää? No totta kai, mun mielestä on hyvä porukka. Mä oon tosiaan nyt yhtä reeniä vähän kattellut tuossa, mutta paljon pelejä tuo toisella puolella kattellut telkkarista. Että mun mielestä tosi hyvän näköistä ja koitetaan vaan pelata paremmin ja nauttia. Että ei se mun mielestä vähän lisää hymyä huuleen ja niin kuin äijillä on munkin pitää saada, niin eiköhän tästä ihan hyvä tottaistakin kehdestä.